Kartalla on isolla kun katselet vaan. Siellä missä kaikkea hyvää tehdään. Joo, mukaan. Se tehdään höyryllä keittämällä, kun tämä tehdään savuuunissa, mikrouunissa, tai semmoisessa palviuunissa. Tämä on 5 tuntia uunissa ja lopuksi lasketaan sinne vasta savuun. Mitä nämä mahtaa olla tässä? Otamme sen kunniamaininnan ensin. Ja tässä lukee kunniamaininnan kuvakunti uudessa kilpailussa saa. Ja kannattaa rullata ihan niin kauan. Joo, niin täytyy, että vähän siistä paistaa. Se on alku- ja keskikesän rajaa. Eli voi keväällä marja, keskikesällä on viiva. Se on semmoinen elokuun, siis samoin